Tän tänään pelikone ei tarvi enää kestää 60 FPS pleikalla. Nice. Tää muuten voi olla basu. Joo, toi on basu. Nonni. Ja vihuotettu klipille. Niin. Okei, okay, tää basu nyt tälle ja... Siis toi oli oikeesti vähän oksettava. Arvon joka videon 100 ekan kommentoijan kesken 10 €. Ja jos sä haluut tietää milloin on upoamassa video, niin seuraa mun Instagramissa @pastelvee1. Mä ilmoitan sinne, kun mä oon julkaisemassa video. Heti kun mä julkaisen videon, niin ainut mitä sun täytyy tehdä on kommentoida ja saat mukana tässä arvonnassa. Ei tullu spasioa vittu maanallakin. Tää äijä. Onko se talo muutettu? Onko mä ihan pihalla? Onko se talo muutettu? Mitä talo? Miten sun tila vittu karkeessa mä ajan vasta? Ei ku karkeen kuoli, joka me tappaa tuo. Siis tiima... Okei, no äijät tiimaa tossa autossa. Karkeen kustomeissa on tiimaa ja... Eiku A. Okei. Okei, nyt nää alkoi sit tappaa toisiaan, kun mä näin. Okei. Mielenkiintoista. Kuka toi oli? Joo, toi oli joku ihan nobody. Kuka vittu? Vittu, mä haluun päästä vikaan. Okei, mut ounataan karkeen kustan. Ei näet vitun paskoja, niin kiva tappaa. Mä en tiedä, mut ounataan karkeen kustannissa. Tää vittu tän karkoo. No mun helikopteri on tuolla alhaalla. Mä en legit mene hakee sitä. Toi äijä ounaa mut muuta. Tuo jo vaihti, okei, okay, kyllä mä nyt noin muhan molemmat haen tuolta alhaalta. Tuolta on pelkkä basuka tuolta toisen. Shadow surferi. Mulla on 5 tappoa karkeen kustamissa, okei. Okay. Varmaan tää itti vielä. Mitä vaikka sä nyt siellä? Tänään pelikone ei tarvi enää kestää 60 FPS pleikalla, nice. Tää muuten voi olla basu. Joo, toi on basu. Nonni, ja vihuotettu klipille sieltä. Ei nyt ehkä ihan, mutta melkein. Siis se, miksi se pitää stormin tätä erikoista kannossa? Onko sitä, että se ei kuole falling damagea vai mikä tää logiikka on? Tossa olisi ollut 4 noita fisuja meinaa. Mä tapoin just sen äijän, ketä karkas pektaa. Nyt se on meno. Ei saa enää ottaa paikkaa ennen kuin... Nyt painetaan äijä. Karkas pektaa mua. Okei, 200 äijää spektaa mua. Nyt on paineita jopa. Live katso. Tää on legit pahempi kuin oma striimi. Mä skäppään ja... Mitä? Tuntuu, että toi aivan täyttää kuraa toi juttu. Jää just puuhun jumiin. Herä 200 nössö, löysää. Okei, ota vaan. Vihu unohti painaa takaisinpäin meinaa. Ja sieltä takas. Niin sai et, okei. Onks se tullu hakemaan jotain tappoennätystä täällä? Tässä oli crash-pelejäkin tossa alhaalla.
Noniin, nyt otetaan ovi editti. Okei, okei. Näkee, että vähän alkaa kuumottamaan. Jaahe! Pomppaava. Vai sun lootit on kyllä vähän ehkä kyseenalaiset. Toi vihu ei oo ihan täys peruna. Ei tiedä vaan kuin pyöreillä Pasu pelaa. Ei tiedä Pasu pingistä selkeesti. Jos et oo tänään tsekannu, että onko koodia tuolla itemshopissa enää, niin käykää ihmeessä pistämässä. Koodi Garge FPS Fortnite itemshoppii. Tilakkaa kanava, pistä kelmatuks päälle. Jos ette vielä oo kanavaa tilannu. Löysää. Okei, no ei se nyt tolle jää ainakaan. Iso. DM Crimsoni. No sillä ainakin erittäin hyvin tätä raksaa. Siis jos se tulee käyttämään kerrankin tätä Stormin supervoimaa, tota tornadoa, niin... Mä kyllä oikeesti ihmettelen. Täyttänyt 4 flopperia ja yhden Crasperistäkin pois sen takia, että voi pitää tuo Stormia. Okei, ne Crasperit olisi ollut kiire muutenkin lootata, mutta... Silti. No niin, Pasu, väännä vaan. Ota se voitto. Että kun tietäis paljon sillä on tappoja. Mä veikkaan, että sillä on ainakin 10. Lähti karkuun, kun mikäkin nössei. Ai niin, toi on se tanssi, mitä ei saanut tanssia. Täällä on vittu nollan pingi, mä oon altilla hei. Halo? Vai päin näy. Niin, sitä vähän mäkin. Niin. Okei, ei tää pääsy nyt tälleen jää. Siis toi oli oikeesti vähän oksettava. Siis miten toi osui 187? Okei, äijät. Okei. Okei. En vieläkään tiedä, miksi sillä on tää stormierikoinen kannos. Otan nyt tässä stormierikoinen pois. Herranen aika. Otan ne kalat. Otan ne kalat ton stormin tilalle. Ei se tuu käyttää tuota stormia. Niinku, mitä hyötyy tosta stormista? Mä tiedän, mitä hyötyy tosta stormista on. Se on aivan hyödytön. Legit. Onks tää sama äskönen, joka oli täällä Basua vastaan kans tulossa? Kun Basu lähti viimeksi karkuun. Sähän lähtee, eikö se nytkin karkuun? Sulta ei vissiä tätä seiniä, kun sillä on semmonen nollapingi. 7-7. Tuo täysi identtinen, mitä viime kerralla tota vastaan. Ja sieltä Pasu ottaa ekalla seinä. Ai että se pelaa pyöreellä, pojat! Nyt kun olisi vaikka niitä kaloja, joita on jätetty pois pari kertaa. Voin peikata, että Pihu ei olettanut, että toi oli Pasu seinä. Nyt kun mietitään kaksi kertaa, niin... Okei. Mä tapoin sen äijän, mutta tää tulee uusi kaveri. Please riftiä. Siis ketä nähä pelaajat luulee olevansa? Ei tää oo kuin yhden haulikkosotin päästä kuolemasta.
Toisaalta ei Pasullakaan ole, kun ihan olikosotin pääs joka ikinen se tappo kultasella Spasilla, että... Viettä tää vihu haluaa ottaa rehtiä, ei vissi se ois kannattanut. Puukipommeja, ota puukipommeja, ota jotain se stormintalla. Siis kun se ei ois käyttänyt sitä kertaakaan. Toi tilttaa mua, että silloin toi kannossa. Miksi? Ei toi stormi erikoinen edes riko mitään seiniä. Toi täysin hyödytön. Että noi banaanit teki vai mikä nyt olikaan paljon tota HP:tä. Joo, tuu hakemaan, tuu vaan. Sireenit on kyllä aina tryhejä. Löysää, löysää. Hidasta. Oh, onneksi vihu vissiin ottaa vähän third partilla, kräkkästä näin. Oi oi, se oli GG, GG. 4 HP, ei kun jaa, oli tolle 100 HP:tä. Löysää, löysää. Siis mitä se ei osannut kertaakaan, herranen aika. Botti, mikä botti? Ei kestänyt paineita. Oli taso liian kova.